Zo, juist. Niin, no häntä on jo tuota pelin vaatimaa häntä. Siellä. Mistä vittu? Mistä? Mitä ihmettä? Ei mulla näkynyt tota meinaa äsken. Tämä on vähän liikaa porukkaa, kun mä hän näin asemaan. Vaarallista. Joo, ei niin paksu kuin nuo keltiä. Aika tasaista on nyt asiassa. Ui, ui. Ei ole kauaa, kun nähdään, mutta kiinni. No nyt ollaan aika hyviksi. Niin. No niin, voi hitsi. Sinne meni. Täytyy ottaa kiinni. Ui! Juu. Enää nyt. Mihinkäs tässä nyt? Missähän mikäkin on? Ei ole. Se oli täällä mun mielestä. Se oli tässä. Kaks. Ding dong. Tässä vielä tässä käy vielä huonosti.
itse ottaa mustakin. Joo, anna. Kiusaaja. Ui, hitsi, mä menen tästä etupaiteelta pois. Mä sanoin, että tää menee vielä päin pihalle. Pelannut ainakaan tämmöstä. En oo kyllä fyysistäkään pelaamaan. No, ehkä enemmän oikeastaan. En oo kyllä nytten moneen vuoteen. Joku semmonen, millä ne voittaa tuolla peliä. Ui, kun ne vetää muuten hyvin. Pelottavaa hyvin kyllä. Tuosta heti aloitus. Ui! Aika yllättävä hyvin tässä kyllä tullut tehty. Sekin vielä. Ei tullut. Oh, tämäkin on kyllä ihan tarpeeksi hyvä, että tänne
asti pääsee. Ihme kyllä. Tämä on Jump Showdown. Joo, neljä äijä. Semmonen kutina, että mä oon se ensimmäinen, joka tässä tippuu. Nopeutuu. Ui! Joo! Kato perään. Winner! Joo! Katos. Eipä oo tätä ihmettä tapahtunut.